No niin, hyvät ystävät, mulla on muutama kalvo, joka yrittää vähän tiivistää mun sanomaani. Ja mä hyvin paljon tässä omassa esityksessä keskustelen vaan suurkuntapolitiikasta. Ja muutamalla sanalla puutun siihen, mitä mä itse kirjoitan varsinaisesti siinä artikkelissa. Ja niin kuin sanottu tavallaan, tämä keskeinen viesti liittyy siihen, että tavallaan politiikka, jonka tavallaan pääasiallinen sisältö on kuntakoon kasvattaminen, ei ole järkevää. Ja tavallaan se peruste on hyvin yksinkertainen siinä mielessä, että tavallaan, jos mä ajattelen tutkijataustan kautta tätä asiaa, niin se yksinkertainen lause on se, että tavallaan tämän tyyppinen politiikkaohjelma ei perustu mihinkään tutkimustietoon. Ja se tietysti mua häiritsee hirveän paljon, kun on tottunut kuitenkin siihen, että pääsääntöisesti yritetään lähestyä niitä ongelmia nykypäivänä tutkimustiedon ja analyysin näkökulmasta, ei mielipiteiden näkökulmasta. Ja tästä mä puhun muutaman sanan tavallaan tuossa seuraavalla kalvolla. Toinen asia on tietenkin, jos mä ajatellaan yleisen tavallaan logiikan kannalta, niin voidaan kysyä sitä, että onko se järkevä ajatuskulku, että tavallaan meillä on olemassa sellainen universaalinen laki, että suuret yksiköt menestyy aina paremmin. Päteekö se esimerkiksi yrityskentällä? Ja tämä vastaus on yksiselitteinen, jos me katsotaan tavallaan yrityskenttää koskevia tutkimustuloksia, niin siellä yleensä viitataan tämmöisen kuin Gilbertin laki, joka sanoo, että tavallaan yritysten kasvu ja menestys on riippumaton yritysten koosta. No keskimäärin. Eli yritysjakauma pysyy suurin piirtein entisellä. Ja silloin voi kysyä, että voiko ne kunnat olla niin hirveän erilaisia, että tavallaan ne poikkeaisi tästä yleisestä tendenssistä, että tavallaan kuntien osalta olisi olemassa sellainen tilanne, tai tavallaan tämän alemman tason julkisen sektorin tuotantoyksikköjen tasolla olisi sellainen laki olemassa, että aina mitä suurempi yksikkö, sen tehokkaampaa on tavallaan tuotanto. Ja tavallaan tämä dilemmahan tulee vastaan tässä, jos me katsotaan tavallaan kuntien toiminnan tehokkuutta. Niin tavallaan näyttää olevan, että hallituksen ajatuskulku on sellainen, että tavallaan tämä kuntien tehokkuus kasvaa monotonisesti kuntakoon mukana. Eli noudattaa punaista käyrää siellä. Mutta jos me katsotaan mitä tahansa suomalaista tai tavallaan eurooppalaista tai amerikkalaista tutkimustulosta, niin niiden tulokset on, jos mä sanon, että niitä on tehty 1000 tutkimusta, niin sanotaan ehkä 5 tutkimusta paitsi, niin niiden tulos on se, että tavallaan se relaatio tässä on tämmöinen U-muotoinen, käännetty U-muotoinen. Se kertoo sieltä, että tavallaan aivan pienimmässä päässä tehokkuus kasvaa, kun kuntakoko kasvatetaan. Mutta samaa hengenvetoon pitää sanoa se, että vähintään yhtä selvästi näkyy se, että tavallaan jos kuntakoko kasvaa yli jonkun kriittisen rajan, joka riippuu tietenkin tavallaan siitä palveluvalikoimasta, et cetera, niin se tehokkuus kasvaa. Yleensä kaikkein suurimmat kunnat on, tai yksiköt ylipäätään, ne on tehottomampi. Se on ihan selvä laki. Sen kieltäminen on musta on samanlaista kuin sanoa, että maapallo on pannukakku. Jos ajattelee sitä tutkijan näkökulmasta. Tässä on yksi vaan esimerkki, joka on 2 vuotta vanhasta saksalaisesta tutkimuksesta, jos katsotaan sitä kuntien tehokkuusta. Hyvin sofistikoidulla menetelmällä. Tämä ei ole mitään Excel-laskentaa, niin kuin tehdään jossain valtionhallinnossa. Että ne on hyvin sofistikoituja, ne on hyvin tehtyjä. Että niihin on pantu paljon energiaa tavallaan niihin harjoituksiin. Ja niissä näkyy selvästi tässäkin, että tavallaan että kuntien tehokkuus on ehkä parhaimmillaan saksalaisessa ympäristössä, jossa on 10 000 asukkaan kuntakoossa. Sen jälkeen se tehokkuus heikkenee hyvin, hyvin voimakkaasti ja tavallaan kaikkein suurimmat yksiköt on kaikkein tehottomampi. On syytä muistaa, että Saksassa kuntakoko on hyvin pieni, siellä on yli 10 000 kuntaa. Okay? Ja me tiedetään, että Saksassahan tavallaan talous menee kauhean huonosti. Vai miten se menikään? Eli tavallaan, jos me ajatellaan, että Suomessa tavallaan se talouden ongelma pitää ratkaista tavallaan kuntakokoa kasvattamalla, niin minkä takia Saksassa ei tehdä samanlaista ongelmaa? Siellä on yli 10 000 kuntaa. Ranskassa yli 35 000 kuntaa. Et meidän täytyy nyt yrittää kysyä sitä, että tavallaan mistä tulee tavallaan tämmöinen suomalainen aha-ilmiö, että Suomen talouden rakenneongelmat ratkaistaan tavallaan suurentamalla kuntakokoa. Mihin se oikein perustuu?
Se, mikä mua eniten ehkä harmittaa tässä, tavallaan tässä keskustelussa, ei niinkään ehkä sitten, että tavallaan tätä tutkijaa, tiedepanosta tavallaan tässä halveerataan, on tietysti toinen asia, että tavallaan tämä keskustelu kuntakoosta on niin kuin latistanut kokonaan mun mielestä ne tärkeimmät ongelmat. Ja ne tärkeimmät ongelmat liittyy nimenomaan kuntien ja valtion työnjakoon. Se on niin kuin otettu annettuna, että tavallaan siihen työnjakoon ei puututa ollenkaan, siirrytään suoraan tavallaan niin kuin kuntien yhdistämiseen. Ja niin kun, jos mä ajattelen sitä niin kun tavallaan sitä ongelmaa tässä yhteydessä, niin mä katson sitä vaikka niin kun eurooppalaisittain, että mikä on tavallaan se tyypillinen tapa organisoittua järjestelmää. Tämä suomalainen tapa on hyvin erikoinen. Et meillä on tämä sairaanhoito kokonaisuudessaan tavallaan laitettu niin kun kuntien piikkiin jopa ammattikorkeakoulut. Ei missään semmoista ole mun mielestäni. Jos mä katson eurooppalaista järjestelmää, niin se terveydenhoito kuuluu valtiolle. Ja mun on itse vaikea ymmärtää, että tavallaan tätä koko järjestelmää voitaisiin ratkaista millään muulla tavalla kuin että siirtämällä pääsääntöisesti tavallaan tämä terveydenhoitosektori tavallaan valtio. Ehkä semmoiset vähän vastaavan koon ja tavallaan tason olevat yksiköt kuin ammattikorkeat. Musta se olisi semmoinen niin kuin tapa niin kuin ajatella tätä asiaa. Sitä toisaalta mua niin kuin tavallaan, niin kuin jos mä ajattelen noin alueellisia ongelmia, jotka tuossa kalvolla myös näkyy, niin täytyy muistaa tavallaan, että tämä alueellinen järjestelmähän polarisoitunut hirveän voimakkaasti Suomessa. Meillä on tilanne se, jossa tavallaan meillä on hirveä määrä näitä niin kuin köyhtyviä maakuntia ja kuntia, jossa on hirveä määrä eläkeläisväestöä, sairastavia ihmisiä ja niin poispäin. Ja nyt tämä järjestelmä on menossa siihen, että tavallaan että nämä tavallaan yksiköt jää omilleen. Okay. Että tavallaan niin kuin meillä polarisoituu tämä järjestelmä siihen, että tavallaan niin kuin isot etelän kunnat, lue Helsinki, tavallaan niin kuin elää omaa elämäänsä ja sitten tavallaan niin kuin nämä köyhät niin kuin maakunnat tavallaan niin kuin elää omaa elämäänsä. Ja ikään kuin tämä ongelma tässä yhteydessä ratkee sillä tavalla, että näin kuin tavallaan nämä köyhät maakunnat yhtyisivät toisiinsa. Ei siitä mitään järkeä. Tietenkin se fundamentaalisti niin kuin tavallaan liittyy siihen kysymykseen, että kenellä meillä on vastuu tavallaan niin kuin sanotaan vanhusväestöstä ja sairaista ihmisistä. Onko niin, että helsinkiläisille ei kuulu pennin vertaa se, että mitä tapahtuu Pelkosenniemellä, Kemijärvellä tai Sallassa? Onko niin, että heille kuuluu ainoastaan ongelmat, jotka liittyy Helsinkiin tai Namibiaan? Tämä on niin kuin tavallaan se kysymyksen asettelu. Mun mielestä niin kuin tavallaan on päivän selvää, että tavallaan niin kuin huoli ja tavallaan, niin kuin tavallaan se ongelma, joka liittyy nimenomaan terveydenhoidon järjestämiseen, on yhteinen meille koko yhteiskunnalle. Okay. Se on yhteinen valtiolle. Ei sitä voi niin kuin delegoida tämän kuntajärjestelmän kautta. Toinen asia on tietenkin se, että silloin kun me puhutaan tavallaan tästä kuntakoosta, silloin väistämättä tavallaan jää niin kuin tavallaan niin kuin varjoon se, että keskustelu siitä tavallaan kuntien tehokkuudesta ja toimista. Niin kuin mä sanoin, niin kun me nähdään, että tavallaan niin kun tämä kuntakoon kasvattaminen ei ole ratkaisu. Päinvastoin se on huononnut tavallaan siihen tehokkuusongelmaan. Se tehokkuusongelma pitää ratkaista muut. Me tiedetään, että tehokkuusongelman ratkaisu on tietenkin semmoinen, jossa joudutaan astumaan isoille varpaille, koska me joudutaan niin kun keskustelemaan siitä, että tavallaan niin kun, mikä on se tilanne tavallaan. Onko niin kun, että tavallaan ammattiliitoilla on veto-oikeus työllistämisessä? Onko tilanne niin, että tavallaan että meillä on 5 vuoden karenssiaika tavallaan niin kuin kunnallishallinnossa ja tämän tyyppisiä asioita. Onko oikein, että tavallaan niin kuin kunnan hallituksessa enemmistö on kunnan työntekijä? Okay. Olisiko semmoinen järjestelmä niin kuin järkevä ylipäätään? Me voitaisiin kokeilla sitä vaikka Nokiassa, että Nokian työntekijöillä on enemmistö siellä Nokian hallituksessa. Se on semmoinen asia, että ne on hankalia asioita ja mä tiedän, että tavallaan niin kuin, niihin on vaikea ottaa kantaa ja varsinkin semmoisessa niin kuin sateenkaarijärjestelmässä, kun meillä on hallituksessa. Mutta ei tähän tuottavuusongelmaan voi pureutua tavallaan muuta kuin astumalla joidenkin varpaille. Ne on ikäviä ratkaisuja. Mä itse käsittelen siellä tavallaan niin kuin siinä omassa osiossani tavallaan tätä byrokratisoitumista. Se yleensä aina lakastaan alas, sanotaan, että vaikea ei ole mitään byrokratisoitumista. Ei siellä ole mitään, että tavallaan että ainoat paikat, missä voi säästää, on yleensä tavallaan lasten syöpähoito. Mutta kun mä en ymmärrä, niin kun mä katson esimerkiksi omaa kotikuntaa, niin Riihimäkeä, jossa tavallaan väestö on pysynyt viimeiset 50 vuotta samana. Mä en ymmärrä esimerkiksi sitä, että minkä takia palomiesten määrä on lähes 10-kertaistunut. Kun emme näe, että siellä niin kuin hirveästi palaisi koko ajan siellä kaupungissa. Mä tiedän, että tavallaan niin kuin
Että Riihimäeltä ne kansanedustajat, jotka on ollut, ne on kaikki ollut yllättäen palomiehiä, mutta sillä ei varmaan ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Mä voin vastata tuohon, kyllä hallinto on kasvanut, tekevät kädet ei ole lisännyt. No se vaan, mä helpolla niin kuin nielen tämän argumentin. Tietenkin edelleen meillä on keskustelu myös yhdyskuntarakenteesta, että jos me ajatellaan suomalaisia kaupunkeja, eihän ne muistuta niin kuin sillä tavalla kaupunkeja yleensä. Ne on joukko korpilähiöitä, jotka on tehty niin kuin tänne Gründerien ehdolla, minne sattuu. Ja se on tietenkin selvää, että tämmöisen korpilähiökeskusten yhdistäminen on hankalaa, kun sinne tulee hirveitä liikenneongelmia ja niin poispäin. Mutta se olisi siitäkin niin kuin keskusteleva vähän, että tavallaan niin kuin miten yleensä näitä tavallaan kuntien rakennetaan. Toinen asia. Tämän pitkän listan lisäksi on tietenkin se, että tavallaan niin kuin yhdistämällä kunnat suuriksi alueiksi auttamatta lopetetaan kilpailu kuntien välillä. Mä oon hirveän hämmästynyt ollut siitä, että tavallaan niin kuin hallitus, jossa niin kuin tavallaan kuntaministeri kuuluu vielä mun kuulemani mukaan tavallaan johonkin oikeistopuolueeseen, on sitä mieltä, että kilpailu on huono asia, että tavallaan vähentämällä kilpailua lisätään tavallaan niin kuin tehokkuutta. Että se on niin ekonomistille niin täydellinen paradoksi, että tavallaan niin mitä kautta voidaan päästä niin tehokkuuden kasvattamiseen. Voi kysyä, että onko tämä niin sama logiikka, joka sopii myös yrityskenttään siellä. Sen jälkeen meidän tulee tietenkin ongelma, että eihän tämä kuntakenttä ole pelkästään niin kysymys rahasta, niin suoranaista rahasta sillä lailla, että tavallaan niin mitä mikin maksaa. Vaan se on kysymys myös siitä, että tavallaan niin miten saadaan ihmiset hoitamaan tätä demokraattista järjestelmää. Ja hyvin vaikea nähdä, että tavallaan semmoisessa järjestelmissä, jossa kuntakoko on niin kuin 200 000 tai 500 000, niin tavallaan saadaan tavalliset ihmiset niin kuin vapaaehtoisesti osallistumaan siihen. Semmoisen järjestelmän auttamatta menee semmoiseen niin kuin tilanteeseen, jossa tavallaan asioita hoitaa erilaiset pikkupoliitikot ja nilkit, jos käyttää tämmöistä ilkeää termiä, joka niin kuin eriyttää tämän asian. Ja tässä yhteydessä mulla on niin kuin tavallaan pari kalvoa, joka on Eeva Mörkiltä, joka on Uppsalasta ja tavallaan niin kuin no niin kuin hyvin kertoo, että mistä on kysymys. Eli tavallaan kysymys on niin kuin ruotsalaiset kyselytutkimuksista, jos niin kuin tavallaan verrataan sitä, että miten kuntapäättäjien ja tavallaan niin kuin ja kuntalaisten mielipiteet poikkeaa toisista. Ja selvästi nähdään, että tavallaan mitä isompi se kunta on, sitä enemmän ne mielipiteet poikkeaa. Tässä kysymyksen asettelu itse asiassa on se, että tavallaan miten paljon kunnan pitäisi niin kuin tuottaa palveluksia. Tässä on hyvin yksinkertainen kysymys siellä. Ja tässä nähdään selvästi, että tavallaan niin kuin ero on merkittävä. On aika erikoista muuten, että jos katsoo kuvaa, jossa tavallaan katsotaan vielä sitä, että mitä kuntapäättäjät olettaa kuntalaisten niin kuin toivovan. Eli tavallaan niin kuin, mikä käsitys kuntapäättäjille on tavallaan niin kuin kuntalaisten toiveista, niin se ero on niin kuin tavallaan selkeästi kaikkien isoissa kunnissa. Taas pienissä kunnissa me nähdään, että ne preferenssit on samoin. Se vaan kertoo, että se viesti menee hyvin selvästi perille, koska ollaan niin kuin tavallaan niin kuin ollaan puheväleissä kuntalaisten kanssa. Okay. Et se puheväli, että se niin kuin kommunikaatio ei tapahdu pelkästään mainostoimiston kautta. Ja kyllä se tietysti vaikuttaa tähän tavallaan tähän järjestelmään. Mitä toi Y-akseli kuvasi tuossa? Se tarkoittaa niin kuin eroa siinä tavallaan niin kuin preferenssit. Y-akseli, joo. Eli onko ykkönen niin kuin absoluuttinen maksimi? Joo, se on niin kuin tavallaan silloin niillä ei mitään tekemistä toistensa kanssa. Just. No, yksi asia, joka tietysti tässä on niin kuin erikoista, niin kuin, josta mä lähdin liikkeelle, oli tietysti keskustelu siitä, että tavallaan, niin kuin, onko tämä kuntauudistus, kuntauudistuksen nimellä, kaikki asiat Suomessa on uudistuksia tietenkin, vaikka me tehtäisiin mitä tahansa. Jos veroaste nostetaan 100%, sekin on verouudistus tietenkin. Mutta anyway, jos me puhutaan tästä kuntauudistusta, niin tavallaan sehän on kuitenkin siinä hallituksen kehysriihessä ja tavallaan niin kuin kehyspäätöksissä. On semmoinen, jolla pitäisi olla huomattavan suuri vaikutus tavallaan niin kuin rakennealijäämään ja alijäämään ylipäätään. Ja niin kuin mä sanoin, mä en usko siihen ollenkaan. Ja toinen asia on tietenkin, jos mä katson niin kuin tavallaan niin kuin sanotaan VM:n omia ennusteita. En mä näe siellä mitään merkkiä siitä, että tavallaan niin kuin kaavailut tai suunnitellut päätökset niin kuin olisi vaikuttamassa tavallaan niin kuin sinne kuntakenttään. Nyt mä oon puhunut aika paljon, antakaa mulle vielä 2 minuuttia, niin mä näytän pari kalvoa, kun toi mun kollegani Heikki, joka tällä hetkellä ikävä kyllä loikoilee jossain Portugalissa. On tosin jo emeritus, että tavallaan niin kuin suotakoon se hänelle, mutta tavallaan niin kuin Heikin
kommentit, kun mä katsoin, kun hän lähetti mulle, ne oli hyvin samanlaisia kuin mulla. Ja tavallaan niin kuin Heikkiä häiritsee sama asia, joka varmaan mun kollegoja häiritsee ylipäätään, että miten voi olla se, että tavallaan niin kuin tässä niin sanotussa uudistuksessa asiantuntijoita ei ole kuultu lainkaan. Että eikö tämmöisen pienen Suomen, joka tavallaan niin kuin on kuitenkin ulkopuolella tämän, tavallaan niin kuin tämän yleisen tietopiirin, eikö se olisi järkevää käyttää kansainvälisiä tutkimustuloksia? Ja mä oon ihan samaa mieltä, että siinä ei niin kuin mitään järkeä sitten. Toinen asia on tietenkin se, että tavallaan niin kuin Heikki puhui ihan samasta asiasta, että tavallaan niin kuin että terveydenhuoltouudistus on tietenkin A ja O, jos mä ajattelen sitä rahan käyttöä. Ja tavallaan niin kuin, silloin voi asiallisesti kysyä sitä, että onko mitään järkeä siirtyä tavallaan tämmöiseen eurooppalaisessa näkökulmassa poikkeukselliseen järjestelmään, jossa me yritetään väen väkisin pitää se terveydenhoitojärjestelmä siellä kuntasektoritoiminnassa. Mun mielestä, ja hän Heikin mielestä ei ole. Samaten tavallaan tämä koskee tietenkin tätä Helsingin kehittämistä, että tavallaan niin kuin mihin suuntaan siinä edetään. Viimeinen pointti, jos mä äkkiä selaan näitä, on Heikin ehdotus on se, mikä on mun mielestä ihan järkein käypä, on se, että tavallaan, mitä me pitäisi tehdä nyt? Teeskennellä, että tämä uudistus on hyvä, edetään tällä tasolla. Vai olisiko niin kuin järkevämpää kysyä, että okei, että kun kerran tämä ei näytä menevän niin kuin puihin tässä, eikö olisi järkevää niin kuin tavallaan niin kuin tehdä sen niin kuin se pitäisi tehdä? Eli tavallaan niin kuin aloittaa asiantuntijakuuntamisella ja keskittyä siihen, että miten hoidetaan se työnjako. Ja vasta sen jälkeen, kun se työnjako on sovittu, niin palataan taas varsinaisiin asioihin. Kiitos paljon. Kiitos, Matti.